Metsänomistaja. Tunnista ja toimi oikein. Kaadettujen ja myrskytuhoista vahingoittuneiden puiden poistaminen luonnosta ehkäisee havupuustolle muodostuvaa hyönteis- ja sienituhovaaraa. Metsätuholaki velvoittaa metsänomistajia huolehtimaan kaadettujen ja vahingoittuneiden havupuiden oikeanlaisesta käsittelystä. Poistovelvoite koskee sekä tuoretta että myrskytuhoissa vahingoittunutta puuta, joka on tyviläpimitaltaan yli 10 senttimetriä. Poistovelvoite ei koske jo kuollutta puuta tai lahopuuta. Havupuutavara poistetaan luonnosta alueittain hakkuuajasta riippuen. Poistamisvelvoite vaihtelee eteläisissä, keskisissä ja pohjoisessa Suomessa. Syys-talvikaudella kaadetut havupuut tulee kuljettaa pois hakkuupaikalta ja välivarastoista elokuun loppuun mennessä. Mäntypuutavaraa koskevia velvoitteita ei sovelleta hakkuupaikalla tai välivarastossa sijaitsevaan yksittäisen pinoon, jonka tilavuus on enintään 50 kiintokuutiometriä. Kesäajalla kaadetut kuusipuut tulee kuljettaa pois hakkuupaikalta 30 päivän sisällä hakkuusta. Muista, että mäntypuutavara poistetaan ennen kuusipuutavaraa. Samat määräajat pätevät myös myrskytuhoissa vahingoittuneisiin havupuihin, kun niiden määrä ylittää metsätuholaissa määritellyt rajat. Poistovelvoite koskee kuusen osalta 10 kuutiometriä hehtaaria kohden ylittävää osaa ja männyn osalta 20 kuutiometriä hehtaaria kohden ylittävää osaa. Muista kuitenkin, että tämä koskee vain puita, joiden tyviläpimitta on yli 10 senttimetriä. Jos et pysty poistamaan puutavaraa lain edellyttämällä tavalla, pino voidaan esimerkiksi peittää, pintaosa kuljettaa pois tai pinottava puutavara voidaan kuoria. Näiden ohjeiden avulla pidät huolta metsästäsi ja toimit oikein. Ajantasaiset metsätuholain velvoitteet voit tarkistaa Metsäkeskuksen sivuilta.